osta heti, vain 3 jäljellä, pelkästään sulle erikoistarjous tänään, ja näitä käyttää myös se ja se julkis. Mä kerron tässä videossa 15 psykologista markkinointikikkaa, joilla meidät saadaan ostamaan turhaa tavaraa. Ja tää on mun mielestä todella kyseenalainen kikka, varsinkin lapsiin käytettynä. Mä inhoon tätä, varsinkin kun sitä käytetään mun lapsiin. Mä oon ammattijärjestäjä Henna Paakenoha ja mä oon toiminut myös vuosikymmenen markkinointipäällikkönä. Mä oon kauppatieteiden maisteri. Mä tiedän, miten meille myydään turhaa tavaraa. Neuromarkkinoinnin myötä tää turhamyynti on räjähtänyt käsiin ja me ostetaan ihan hullu määrä. Jos sä haluat olla varma, että sä et mene näihin kikkoihin, niin kuuntele nämä jokainen 15. Ensimmäinen keino, millä sut saadaan ostamaan turhaa tavaraa, on niukkuuden korostaminen. Meitä alkaa vähän jännittää, jos käy ilmi, että jotain tavaraa on saatavilla vain vähän. Meille alkaa tulla sellainen paine, että jos sitä on vain vähän, niin riittääkö sitä minullekin? Huolimatta siitä, oliko sulla oikea tarve saada tätä tavaraa vai ei, niin meidän aivot toimii tällä tavalla, että meitä alkaa vähän jännittää, huolestuttaa, paine ostaa alkaa kasvaa. Tää on just tää vain 3 jäljellä. Se lisää sen ostettavan tuotteen havaittua arvoa, kun niitä on vain vähän jäljellä. Eli joku on jo ostanut ja saanut niitä. Saankohan vielä minäkin? Tässä tapahtuu semmoinen jännä käänne meidän aivoissa ja jopa turha tavara alkaa tuntua houkuttelevalta tämän niukkuuden myötä. Ja tämä ei välttämättä ole edes totta, että niitä on 3 jäljellä. Niitä saattaa olla 3 jäljellä jossain. Ja se kauppa pystyy tilaamaan niitä saman tien lisää sinne. Joten oot tosi tarkkana, kun sulle sanotaan, että näitä on vaan pari jäljellä. Toinen kohta, millä meidät saadaan ostamaan lisää, on sosiaalinen todiste. Ja tää on tavallaan niin kuin, tosi vietontakin, tämän sosiaalisen todisteen käyttäminen. Ja tää on myös ostajan etu tietyllä tapaa, että käytetään sosiaalisia todisteita. Näitä on esimerkiksi verkkoarvostelut tai arvostelut tuotteista. Ja kun sä ostat esimerkiksi jotain tai käyt jossain, niin sä saatat saada linkin perään, että voitko arvostella palvelumme tai tämän hyödykkeen, jonka ostit, ja saammeko käyttää tätä julkisesti, tätä referenssiä. Tämä on vähän siinä ja tässä. Tämä on kaikkien etu, että jos se on ollut hyvä se kokemus, niin seuraavakin saa tietää, että tämä on hyvä tuote. Tai jos se on ollut huono tuote, niin ehkä sekin olisi hyvä saada tietää. Mä en tiedä, kuinka paljon niitä sitten julkaistaan lopulta. Mutta tässä tulee semmoinen vertaisarvioitu sosiaalinen todiste. Muutkin käyttää tätä, muutkin on tämän hyväksi havainnut. Ja se kääntyy helposti meillä semmoiseksi ajatukseksi, että mäkin voin ostaa tämän. Tämä oli hyvä. Niin oot tarkkana, kun katsot tämmöisiä niin kun todisteluja, vaikka ne olisikin totta, niin tarvitko sä silti juuri tätä tuotetta tai tavaraa? Älä anna sen sosiaalisen todisteen vaikuttaa siihen ostopäätökseen. 3. kohta on ankkurointi. Ja tämä on semmoinen tekniikka, millä meille näytetään esimerkiksi isompi hinta ja sitten meille näytetään seuraavaksi se alennettu hinta tästä. Eli me ollaan jo niin kuin nähty se iso euromääräinen siinä. Ja sitten me nähdäänkin, että hetkinen, nyt se hinta on halvempi. Eli eihän tämä oikeastaan ole edes kallis. Ja tämäkin on semmoinen kikka, mikä auttaa meitä ostamaan kalliitakin tuotteita, kun me ollaan nähty vielä isompi hinta ennen sitä. Ja tämän ankkuroinnin tosiaan tarkoitus on saada sut pitämään sitä seuraavaa hintaa pienempänä ja ostamaan herkemmin sen takia. 4. kohta on auktoriteetin käyttäminen. Ja tämän takia kaikki julkikset ja starat suosittelee meille jotain tuotteita, koska jos esimerkiksi joku kuuluisa lääkäri tai urheilija pitää jotain tavaraa tai tuotetta tai palvelua hyvänä, niin onhan sen silloin oltava parempi kuin ilman tätä suosittelua. Ja tämä onkin on semmoinen, että me ollaan sen verran lauma-eläimiä me ihmiset, että me halutaan uskoa siihen, että seuraamalla muiden valintoja, tai siis meidän täytyy uskoa siihen lauma-eläiminä, että seuraamalla muiden hyväksi havaittuja valintoja me tehdään fiksuja valintoja ja ollaan turvassa. Tämä vetoo siihen meidän niin kuin laumapuoleen, tämä autoriteetin hyödyntäminen. Ja silloin on helpompi ostaa, jos vaikka lääkäri suosittelee jotain vitamiineja. Kohta 5 on vastavuoroisuus, ja tämä on mun mielestä todella kyseenalainen kikka, varsinkin lapsiin käytettynä. Mä inhoon tätä, varsinkin kun sitä käytetään mun lapsiin. Eli tämä menee sillä tavalla, että sä annat jotain toiselle ensiksi. Ja se naksauttaa meidän aivot taas sellaiseen asentoon, että me halutaan antaa takaisin. Tämä vetoo taas siihen laumasieluun meissä. Eli kun mä oon saanut toiselta ihmiseltä lahjan, niin mun täytyy antaa takaisin. Tällainen ajatus meillä tulee takaraivoon, me ei välttämättä huomata sitä, mutta meillä tulee epämukava olo, jos me ei anneta takaisin. Ja se ohjaa meitä sosiaalisesti käyttäytymään fiksusti toistemme kanssa, mutta kun sitä käytetään markkinoinnissa, niin se ei olekaan enää niin kiva juttu.
Ja tätä esimerkiksi lapsille tehdään sitä tosi paljon, että niille annetaan jotain ilmaislahjoja tai näytteitä tai kylkiäisiä. Ja sitten lapsille tulee semmoinen olo, että he haluaa nyt ihan hirveästi ostaa tämän. Ja tämä tapahtuu siis aikuisillekin. Tai joka kerta, kun sä saat jonkun kylkiäisen tai näytteen, niin siinä on kyse tästä vastavuoroisuuden kikasta. Ja jos sä haluat olla tiedostava kuluttaja ja vastustaa sitä kikkaa, niin sitten sä sanot vaan, että kiitos. Ja siirryt eteenpäin sun elämässä. Sä et ole mitään kenellekään velkaa, vaan sen takia, että joku antoi sulle jonkun kylkiäisen vastavuoroisuus kikkana. No kohta 6 on menetyksen välttäminen. Eli tämmönen niin kuin loss aversion ajatus siitä, että me halutaan välttää virheitä me ihmiset, joten jos on joku tämmönen viesti esimerkiksi, että älä jää ilman, tai ethän missaa tällaista suurta mahdollisuutta ostaa tätä, niin pysähdy, koska oliko sulla tällaista tarvetta alun perinkään, oliko tää sun ostoslistalla? Mitä sä oot nyt oikeasti menettämässä, jos et sä tartut tähän tarjoukseen? Todennäköisesti et yhtään mitään. Nämä on vain sanoja, millä yritetään taas saada aivot siihen asentoon, että on helpompi ostaa ja sä tulet todennäköisemmin ostamaan, kuin jäät ilman jostain suuresta ja kauniista. Älä mene tähän halpaa. Kohta 7 on hyperbolinen diskonttaus, eli immediate rewards. Tämä on hyvin jännä ilmiö meidän aivoissa, mutta me ihmiset ollaan sellaisia, että me halutaan mieluummin palkinto tänään, kuin palkinto hetken päästä. Tämä on itse asiassa semmoinen asia, jossa yrität opetella jotain uusia tapoja tai rutiineja, niin sun on syytä olla tietoinen tästä piirteestä missä ihmisissä ja itsessäsi. Eli jos sä voit saada jotain tänään heti, niin se on houkuttelevaa ja semmoista, mitä kohti me mennään luontaisesti, kuin se, että jos siinä lukisi vaikka, että odota 30 päivää ja saat tämän isomman asian tai hienomman asian. Tämä toimii tämä ilmiö ihan jopa sillä tavalla, että jos meille tarjotaan rahaa, eräs tutkimuksessa tarjottiin rahaa, niin me mieluummin otetaan se raha, vaikka 10 euroa nyt, kuin 20 euroa niin kuin hetken, pienen ajan kuluttua. Eli meille se tämä hetki on meidän aivoissa helpompi käsittää, helpompi lähteä mukaan siihen tähän hetkeen, kuin johonkin, mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Että jos se tarpeen tyydyttäminen venyy sinne tulevaisuuteen, niin meidän on vaikeampi tarttua semmoiseen kuin siken tämän hetken houkuttelevan tarjouksen. Eli sen takia tämmöistä osta nyt, saat heti tänään mallit toimii tosi hyvin ja saa meidät ostamaan enemmän. Kohta 8 on omistamisen harha. Tämä on taas se, että kun meille annetaan jotain kokeiluun, niin me herkemmin ostetaan se. Tämä toimii esimerkiksi autojen koeajossa. Ja se on se tausta-ajatus siellä. Eli kun sä saat kokeilla jotain, sä pystyt nähdä itsesi omistamassa sen asian. Ja silloin se ostos on silloin herkempi ja todennäköisempi, kun sä oot jo kokeillut. Se on ollut jo sinun, hetken aikaa sinun. Niin silloin sä et halua antaa sitä enää pois ja luopua siitä. Eli tää on se, me ajatellaan asioista silleen, että jos me omistetaan jotain, niin se on arvokkaampi se tavara, kuin mitä se olisi kaupassa nähtynä tai jollakulla toisella nähtynä. Kun se on meidän, niin sen arvo on meidän silmissä oikeasti korkeampi. Ja silloin tämä kokeileminen on sit saanut tämän meidän omistamisen piiriin ja saa sen takia meidät herkemmin ostamaan. Jos tästä videosta oli sulle iloa, niin tykkää, laita kanava seurantaa ja jaa kaverillekin, joka ehkä kaipaisi näitä omaan arkeensa. Kohta 9 on kehystys. Eli sama tieto eri muodossa saattaa vaikuttaa tosi rajustikin ostopäätökseen. Tämä ei ole välttämättä mitenkään huonoimmasta päästä kikkoja, jos yritetään esimerkiksi muuttaa ihmisen ajattelutapaa terveellisempään suuntaan tai toimintaa terveellisempään suuntaan, vaan tämä voi olla oikeasti ihan hyväkin keino käyttää, mutta että käytetään myös meitä vastaan, niin mä haluan sen takia tuoda tämän. Eli jossakin voi vaikka lukea, että 90% rasvaton tai 10% rasvaa. Meidän aivot käsittelee eri lailla tätä, pitää sitä eriarvoisena sitä tietoa, vaikka kyse olisi ihan täysin samasta asiasta. Niin oot tarkkana, miten asiat esitetään, kuinka paljon niissä on jotakin tai mitä ne oikeasti tarkoittaa. Esimerkiksi jossain smoothiessa saattaa lukea, että vain tuoreista hedelmistä. Ja sitten kun sä katsot sen tuoteselosteen, niin sä huomaat, että itse asiassa siellä on kyllä silti ihan sikapaljon sokeria tässä tuotteessa. Eli se ei ole välttämättä millään lailla terveellinen tuote, mutta kun se on esitetty tällä tavalla tuoreista hedelmistä, niin meidän aivot ajattelee sitä
positiivisemmin kuin siinä tilanteessa, että kerrottaisiin, että tässä on näin paljon sokeria 100 grammassa. No kohta 10 on laumakäyttäytyminen, eli sen pelaaminen, että me toimitaan niin kuin muutkin. Tämä on esimerkiksi semmoinen, että jossain verkkokaupassa saattaa olla, että 97 ihmistä on valinnut tämän, tai 532 ihmistä on jo ostanut tämän tuotteen. Tämä lisää meidän fear of missing outia, eli FOMOa, ja sitä, että muutkin tekee näin, miksi mä en tee näin, miksi mä en ole ostanut tätä jo. Ja kaikki trendit itse asiassa luottaa osittain tähän käytösmalliin meissä. Eli kun yksi saadaan tekemään ja seuraavat seuraa, niin silloin siitä lähtee semmoinen korkea käyrä, että porukka alkaa seuraa toistensa toimia ja ostamisia ja alkaa käyttäytyä samoin, huolimatta siitä, oliko jollain tämä tarve alun perinkään. 11 kohta on halo-effect, eli sadekehävaikutus. Ja tämä on semmoinen, että esimerkiksi jos meillä on joku kaunis design-esine, niin me oletetaan, että koska se on kaunis ja design, niin se on varmasti tosi hyvä laatuinen. Eli se yksi ominaisuus säteilee koko tuotteeseen ja saa sen näyttämään paremmalta ja arvokkaammalta, ja sitä kautta myös me pystytään ostamaan se myös vähän hintavampana. Ja tämä on esimerkiksi silleen, että esimerkiksi Applella on tämmöinen halo-effect, eli kaikki mitä Apple tekee on hyvää ja mahtavaa herkästi ihmisten mielestä, koska he on saavuttanut tämmöisen halo-effect-aseman. Kohta 12 on uponneiden kustannusten harha. Jos me ollaan sijoitettu johonkin asiaan vaikka rahaa tai aikaa, niin me ei haluta luovuttaa, koska me ollaan sijoitettu aikaa ja rahaa siihen. Ja tähän perustuu esimerkiksi erinäiset niin kuin jäsenyysohjelmat tai tämmöiset, mihin sä oot nähnyt jo jonkun verran vaivaa päästäksesi mukaan, sijoittanut jonkun verran rahaa aloittaaksesi sen vaikka kuntosalijäsenyyden, niin sit sä et tavallaan halua myöntää, että ei tässä nyt tullutkaan mitään, vaan sä mieluummin jatkat sen maksamista, kun päästät irti siitä ajatuksesta, että tämä nyt ei ehkä vaan lähtenyt. Tähän perustuu myös sellaiset erinäiset tilaukset, mitkä tavallaan niin kuin laitetaan päälle ja sit se vaan ruksuttaa kuukausi toisensa jälkeen, sä saat jonkun tuotteen, käytit sä niitä tai et. Niin ne luottaa tähän uponneiden kustannusten ajatukseen. Kohta 13 on emotionaalinen tarinankerronta. Varsinkin tämmöisten isojen brändien luomiseen ja siellä halutaan niin kuin kertoa tiettyä tarinaa sitä brändistä. Ja tarinat on semmoinen, mikä vetoo hirveän hyvin ihmisiin ja on semmoisia samastuttavia ja me koetaan yhteyttä niihin brändeihin ja tarinoiden kautta. Niin tätä käytetään tavallaan, oli ne totta tai kuinka totuudenperäisiä tai oli ne niin kuin, kuinka ajankohtaisia tai tavallaan miten ikinä se yritys siellä taustalla toimiikaan, niin jos se tarina on hyvä ja samastuttava, niin me mieluummin ostetaan tällaiselta brändiltä tuotteita. Ja sivuutetaan ehkä jopa semmoisia negatiivisia asioita, mitä me ollaan kuultu, jos se tarina on hyvä. Kohta 14 on klassinen ehdollistaminen. Eli tätä jotkut brändit käyttää sillä, että he kaikessa mainonnassa ja markkinoinnissaan ehdollistaa meitä tiettyyn väriin tai musiikkiin tai tunnelmaan. Ja siitä tulee semmoinen niin kuin tuttu ja lähestyttävä olo. Mun mielestä niin kuin ehkä yksi hyvä esimerkki tästä on tämä Coca-Cola joulurekka. Ja jotenkin se ajatus siitä, että Coca-Colan joulurekka kuuluu jouluun ja se on niin kuin kiva asia. Ja sitä myötä niin kuin joulu on kiva asia, joulu on lämmin asia, joten Coca-Cola on lämmin ja semmoinen perheystävällinen brändi. Ehkä saat tästä kelasta kiinni. Huolimatta siitä, onko meidän kenenkään joulupöydässä Coca-Colaa ikinä. Niin tää on niinku semmonen ehdollistaminen, mitä tuolta mainonnan kautta meille tulee automaattisesti. Ja joka vaikuttaa siihen brändiin ja siihen, miten me nähdään se brändi. Kohta 15 on deco-effekt, eli houkutusvaihtoehto. Ja tässä käytetään tavallaan niinku eriporrastettuja vaihtoehtoja, niinku hinnalla eriporrastettuja vaihtoehtoja. Ja siinä on aina niinku useampi vaihtoehto meille ja useampaa eri hintaluokkaa. Ja sitten se halvin alkaakin näyttää itse asiassa huonolta sen takia, että siellä on niitä kalleimpia mukana. Tätä käytetään esimerkiksi ravintoloissa sillä ajatuksella, että ei kukaan halua ottaa sitä halvinta juomavaihtoehtoa sieltä, vaan ne ostaa aina sen seuraavan, vaikka siinä olisi isokin hyppäys välissä. Meidän mieli vaan toimii sillä tavalla, että halpa on huono, ja tätä käytetään sitten niin kuin tällä lailla meitä vastaan, että esitetään ihan tietoisesti tiettyjä eri hintaisia vaihtoehtoja yhdessä, ettei esitetä vaan sitä yhtä halpaa, vaan esitetään useampia. Tiedetään, että se ohjaa meidän valintaan niitä kalliimpia kohti. Nyt sä tiedät nämä 15 keinoa ja kikkaa, joilla meidän mieltä yritetään vähän manipuloida ostamaan enemmän. Osa niistä oli vähän enemmän niin kuin sus kuin toiset, ja mä toivoisin, että kun sä huomaat tämän seuraavan kerran, että jotain tämmöistä tapahtuu, niin pysähdy hetkeksi aikaa.
ja mieti, tarvitko todella tätä asiaa. Sä voit tsekkaa myös mun seuraavan videon, missä mä kerron 10 keinoa, millä sä estät näitä kikkoja toimimasta sinua kohtaan.